Kiinnostaako 20 ilmaiskeurosta Lucky Dino kasinolle? Homma hoituu tosi helposti. Mennät mun videon tietoihin. Täällä on linkki kuin Lucky Dino. Sitä klikkaat. Sulle avautuu tämmönen rekisteröitymissivusto. Tosi helposti pystyy täyttämään omat tiedot. Sähköpostissa tee oma nimeä ja niin poispäin. Ja painamaan valmis. Niin saat 20 ilmaiskeurosta. Talletusta ei tarvitse tehdä. Pelit voit pelata Starburstissa, Gonzossa, Stickerissä, Spinatacardessa tai Tornado nimisessä pelissä. Ei muuta kuin onnea peleihin. Nyt. Olisiko? Ensimmäinen bonus. Taka-ajo bonus. Okei. Okay. Ilmaispyöritys voi jos päästä pakkoon, okei. Okay. Katsotaan, millainen on. Mä en tiedä, mitä tässä niinku pitäisi kerätä. Tulee toi poliisi. Okei, okay, no. Vasen. Päästiin näkyy jatkumaan. Tää tulee poliisi, ai. Tuossa oli lähellä meitä. Ei hirveästi mitään voittoja tullu. No mennään oikealle. Vielä jatkettiin. Kiinni jäit. Okei. Okay. 600. Mutta se on voiton maksu. Niin edellinen bonus oli joku 6x. Noni. Tästä joku parempi. Nyt sinne on hyviä voittaa tuohon noin. Poliisi lähestyy. Oi ei. Mennään vaikka oikein. On hyvä, että jatkuu sentään. Anna niitä voittoja. Mulla on... Nyt se poliisi on tosi lähellä meitä. Paina kaasu. Kaasu. Mennään oikealle. Mä olen koko ajan oikein. Nyt se on tosi lähellä meitä. Nyt se ei arva ikinä. Tää poliisi ei arva, että mihin me käännytään. Se on taas aika lähellä. No, niin on tosi oikea. Kauankohan näitä spinnejä mahtaa tulla tähän näin. Kiinni jäi. Aha, nyt mä jätin kiinni. Tästä nyt voittiin 8 euroa. Mä äijä on kyllä followin aika pitkään. Ja saatiin bonari samaan. Morjesta vaan heppo. Yli vuode. Bonus numero 3. Tehdään silleen, että on vasen oikein. Silleen, tehdään vasemmalle. Sitten mennään seuraavaksi oikealla. Missä meidän voitot menee, se on niinku... Ei tiedä. Oikein. Tähän toimii. Vasen oikein toimii. Hyvä striimaaja, mut kasino on paskaa, joten morjens. Hetkiin, no he, tosta tulee 13 euroa. Jee. Yeah. Täällä ehkä tehdään rahaa kytky. Moro vaan kytky sullekin. Takaa jo bonus. Numero 4. Nyt se 100x tästä, niin mä oon tyytyväinen. Koitetaan päästä tuon poliisikarkuun. Sanos kytky,
Kumpi niinku... Aha, se meni niinku automaattisesti. Se pitää olla, mun pitää olla nopea, tosi nopea tehdä näin. Mä oon pystyisin pysty niinku valita sen, mut... Ei näkään voinu. Et kumpi suunta. Mä menen vasemmalle. Tossa niinku tällä 6 seuraalla on nyt jo voitettu tästä bonuksesta. Ihan niinku... Jännä bonus. Mennäis nyt poliisauto pois sieltä. Mä en tiedä yhtään, että onks tässä mitään semmoista, että... Pääset niinku... Joskus johonkin loppuu. Ja jossain kohtaa se vaan niinku sit... Sanoo, että jäit kiinni, niinku näin. Ja tästä tulee niinku 11 euroa. Kato. Bonus numero 5. Nyt sinne pääty asti. Ja hyviä voittoa. Ei hirveästi voittoja näkynyt. Tämä oikealla. Se poliisi lähestyy uhkaavasti. Älä nyt ota meitä kiinni. Please. Nyt saa aika kannoilta sanoen. Oikealla. Mennään seuraavaksi vasemmalle. Jos tulee sellainen mahdollisuus. Nyt se on tosi kannoin vasemmalle. Ei se auttanut hirveästi. No, sitten tuli vähän jotain. Pari Wildi oli kehis. On taas nyt 15 euroa tullut jo. Ei oo. Jäit kiinni. Yllätys, että jäätiin kiinni. Noni, nyt se. Nyt se. Perhana. Päätyy asti ja hyvät voitot ja hammarakkaa. Santeri, sano vasen vai oikee? Vasen vai oikee? Tässä pystyy kohta valita. Mä otan oikee. Koska se tosta pitää vetää nopeasti. Mut seuraavaksi kun se tulee, niin sanoo jompikumpi. Tai siis sano vaan oikee mennä seuraavaksi, joo. Mene nyt poliisi pakko, mene nyt pois sieltä. Tää toinen voisi painaa vähän kaasua, niin homma rokkaa. Oikee. Noin. Tosi 8 euroa, siis... Oisko? Tuolla valmiiksi on vasen vai oikee? Numero... 7. Mä tarvitaan tästä hyviä voittoja. Oikein mennä oikein. Helppo. Aha. Nyt on niinku silleen niinku voittoon nähden ihan on hyvät näin. Sitten mennään oikealla. Mennään seuraavaksi on se oikealla. Hämätään sitä. Jos tulee se mahdollisuus. Mene nyt poliisi pois sieltä. Mies imassi, me kottisi. Mä en tiedä paljon, niin tässä pystyy antamaan spinnejä. Nyt meillä on 12 kertaa kokeiltu, tai 13 ilmaisessa pyörässä mennyt jo. Nyt seuraava ase. Okei. Okay. Vasemmalla. Vieläkin johtaa meitä. Kiinni jäit. No, tää on iso voitto, 40 euroa. Nyt. Pam, aina vaikka neljäskin. Ei. Noni. Olisiko numero 8 paras? Ois kokeilla tällä kertaa silleen vasen oikee. Silleen vuorotellen.
Nyt on tullut niinku 9 euroa jo. Vau. Wow. Vasemmalla. Mene nyt poliisi pois sieltä. Miks sä tää rosvo on niinku painet kaasuun? Haloo. Sillä on ihan huono pakoauto. Noin. Sitten tuli muuten viis noit kaltareen. Nyt on ihan ok. Tämä on 36 euroa. Seuraat vasemmalla. Pääsikö tänne pakoon tästä? Ei, se näytti vähän kuin... Äsken... Pääsit vähän pakoon sit poliisiin. Mulla on niinku aika pitkään päästy jo. 15 pinniä. Okei. Okay. Pääsit pakoon. €74. Anna nyt se. Yes. Nyt semmonen niinku ihan decent bonus. Sano vaikka valmiiksi kanssa vasen vai oikein. Vai mennäänkö tällä kertaa oikea vasen? Niinku silleen oikee, vasen, oikee. Jos vaikka toimis vastakkain. Tehdään sillä. Nyt mennään niinku oikea. Nyt vaan nyt voittoa tonne kans sit. Noni, sieltä tulee. Nice. Toi kova rahasäkki. Nytkö päästään sinne loppuun asti vielä. Paina poliisi. Eiku paina rosva. Sori. Väärinpäin meni. Pääsin nyt pakoon tätä. Tyhmää poliisiin. Hyvä rosvo. Anna mennä. Sitten mennä vasemmalla. Oisko? Miten olis? Tää on varmaan viimeinen. Jos toi meni oikein. Pam, miten olis? Mene. Monta nyt spinneä pitää tulla tänne oikein. Halo? Tää on jo 150. Tää on varmaan viimeinen. Mä en tiedä, otinko mun äsken vasemman. Ei! Olis pitänyt ottaa oikeesti. 150.